Suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Hyvin se työntää, ei se sudi kyllä. On siinä kuitenkin paino se, onko siinä 5 vai 6 tonnia tuossa vehkessä. Ei massikalla työntäisi tuommoista kassoa kyllä. Ei tule. Tuossa ei oo tillo ihan hirveästi, tuossa joku... Ei oo ketjuja tuossa Valametissa, niin... Se loppujen lopuksi aika kaponen tuo. Vauhilla. Ei tule. Loppujen lopuksi aika kaponen tuo risteys tuossa. Nyt tullut.
Ja niin se laittaa tuommoiseen kassa ensin puristelulla ja no niin, siitäpä se. Ihan nätti lauttohan sieltä paljastuu. No 4, eiku vittu onko siinä 6 vippua tuossa? Ei osais kyllä meikäläinen tuolla vipun äärellä, niin kovin kuormanta käytöllä. Supsikkaasti. Hyvä lauta meni poikki. Kallis lauta. Lähtö koko kasa. Koko taapelille.
korkea taapeli siellä on tuolla. Perkele tuolla. Lumeen sisässä. Ottako noille... Ei... Ottako letkut vähän kipiää? Ei ne tajattus. Ei nää tiistihan tuo siltä lupsahti. Ja siinä on varmaan toista metriä korkea tuo pino, mitä siinä on sinne vaan. Ja varmaan niä hirveän hyvin tuohon. Kasalle. Nyt on pitkä nippu. Eiköhän siinä jo kyörmä oo. Näinköhän päässä tuo aika luikas tuossa tuo. Aika jyrkkäkin loppujen lopuksi.
kato perkele hyvin se kuitenkin. Olisin arvellut, että se jäpi sutimaan varmana kyllä tuo. No nyt sutaas. Onkohan jälkeen polokko tuohon toiselle puolelle? Siihenkö se nyt jäi? Nyt on akku hitti. Mikähän se? Polttoainehan siitä vaan oli loppu. Ei muuta.